Nämä skriptit, mitä esittelen, on tehty tavaran poimintaa varten. Poimittavan esineen määrittely alkaa luomalla tämmöinen, tai se luodaan käyttämällä tätä item-dataa, ja siihen item-datassa on yhtenä attribuuttina tämä tyyppi. Tämä tyyppi on enemmänkin kategoria, esimerkiksi ase tai joku parantava juoma. Mennään tähän item-dataan, eli nyt kun täällä on tämä tyyppi, tätä voidaan käyttää sitten jossain muissa skripteissä, jos halutaan kategorisesti kohdella jotain. Tällä esineellä tai esinedatalla, niin sillä on jonkinnäköinen nimi, mitä voidaan näyttää näytössä. Siihen liittyy ikoni. Sitten voidaan antaa pitempi kuvaus. Ja sitten tähän esineeseen liittyy, että jos näitä samanlaisia esineitä on useampia, että voidaanko näitä laittaa inventorissa useampi samaan inventoripaikkaan. Ja sitten on joitain ominaisuuksia, mitä tämmöisellä esineellä voi olla. Esimerkiksi, että minkälainen parantava vaikutus sillä on. Aseen tapauksessa tämä on 0 ja sitten jonkun parantavan juoman tapauksessa se on sitten jotain muuta. Nyt tämmöinen item data, kun se löytyy pelistä, niin sitä varten on tehty tämmöinen poimintaskripti. Ja tässä poimintaskriptissä niin on tämä triggeri, jolloin pelaaja tulee sen esineen kohdalle ja sitten etsitään toi inventori ja kun nämä nyt löytyy, niin sitten yritetään poimintaa. Ja poiminnassa katsotaan, että onko löytynyt se inventori ja sen jälkeen yritetään lisätä se esine tuohon inventoriin. Ja täällä inventorissa käydään läpi nämä eri paikat, montako niitä löytyy, ja nämä inventorin paikat, niin ne on tässä samassa skriptissä, eli varsinainen inventori luokka on tässä, ja täällä on sitten ne paikat, mitä siinä inventorissa voi olla. Ja täällä on sitten tuolla on varsinainen se itemi esine, mitä tämä inventoripaikka kerää, ja tässä on paljonko siellä on niitä, ja sitten datassa on määritelty, että kuinka paljon näitä voidaan sitten laittaa samaan inventoriin. Eli no joo, se on siellä. Mutta ja täällä on sitten apufunktioita, onko tämä paikka tyhjä, tai sitten, että kuinka monta esinettä, tai sitten voidaanko sinne vielä laittaa jotain, tässä on tietysti kuinka monta esinettä siellä on. Ja nyt tämä try add käyttää niitä hyväksensä, eli mennään jokainen paikka läpitte, ja sitten eka tarkistetaan, että löytyykö semmoinen tapaus, että voidaan vielä laittaa siihen paikkaan jotain, ja sitten laitetaan, jos se onnistuu. Muuten sitten etsitään ensimmäinen vapaa paikka ja laitetaan esine siihen. Ja tämä varsinainen, se olikin tässä käsitelty tämä inventory container, ja sitten tähän on vielä tehty tämmöinen apuskripti, jolla tämä voidaan kytkeä varsinaiseen näyttöön. Ja täällä apuskriptissä on esimerkiksi tämän inventorin käyttämiseen näitä
voi käyttää niin kuin numeronäppäimiä inventorin esineiden käyttämiseen pelissä. Ja sitten täällä on apufunktioita näyttöä varten, että voidaan highlightata inventoria, että kun sitä käytetään, eli palautteena käyttäjälle.